Hei, tervetuloa takaisin. Tämän podcastin ideana avartaa ihmisten näkemystä hyvinvoinnista ja sitä kautta toivottavasti auttaa jotakuta aloittaa paremman elämänsä jo tänään, eikä vasta maanantaina. Kun sain yhden yön nukuttua, niin seuraavana päivänä lähdettiin lenkille. Et ihan niin kuin ding-dong homma. Kun se meni oikein pahaksi, niin lopetin treenaamisen sitten kokonaan. Ja olin 3 vuotta treenaamatta. Mind coach ja hyvinvointiopettaja Riikka Kuningas käy mun kanssa läpi burnouttia, kierteeseen joutumista ja sitä kuuluisasta kuopasta takaisin nousemista. Asiaa käsitellään sekä ammatillista että vähän enemmän henkilökohtaista näkökulmasta. Jos tää jakso herättää mitään ajatuksia, niin mä toivon, että sä jaat sen eteenpäin, koska me tehdään tää ilmaiseksi rakkaudesta lajiin, ja se merkkaisi meille ihan valtavasti. Hei, kiitos tosi paljon ja mä toivon, että sä nautit tästä jaksosta. Se, mikä oli sitten kauhean hauskaa myös, että kyllähän me totta kai sitten meni lääkäriin union ongelmieni kanssa. Ja lääkärikään ei tajunnut, että missä mennään. Koska enhän miekään tajunnut, että minä en osannut kertoa sitä, että tämä on oikeasti tosi paha stressiä, mikä minussa tällä tavalla nyt oireilee. Niin sehän oli sitten vaan kaikennäköisiä pillereitä, että saadaan unen päästä kiinni ja ne pillerit ei mitkään sopinut oikein kunnolla. Ja, no yksi lääkäri sitten vähän myöhemmin kyllä sitten, kun oli seuraava tällainen selkeä sympaattisen hermoston pieni yliaktivaatio päällä, pikkusen ylivireä ihminen, niin hän lukee täältä sinun papereista, että sinä meditoit, hieno homma, jatka samaan tahtiin ja kuulemma olet siellä kesämökillä, että minkä asteista järvivesi on, että tykkäisitkö ottaa kylmäallistuksia, että ne olisi erittäin hyviä tämmöiseen sympaattisen hermoston ylikierroksiin. Ja niin kun minä olin puhelimessa aika silleen, että wow, mikä tämmöinen lääkäri on. Että rupesin sitten, jatkoin kesän jälkeen järvessä käymistä, vaikka olin vielä kesän alussa sitä mieltä, että järviveden täytyy olla vähintään 25, että minut sinne saadaan. Ja viime joulukuussa järvivesi oli 0,5 asteista ja minä menin sinne. Se on aika, ja kylmäaltistaminen on ihan oma puheenaihe. Kyllä. Siitä voisi tehdä oman jaksonsa, että minkä takia ihmisiä tekee. Ja Kyllä. Siitä on itse asiassa aika paljon myös todistettu hyötyä, mitä siitä on. Ja varsinkin siinä kohtaa, jos siellä on sympaattisen hermoston yliaktiivisuutta, että saa sitä parasympaattista puolta ja sitä niin kuin toista reaktiota vahvistettua. Joo. Tästä muuten tuli mieleen, koska yksihän siis ihmiset, jotka käy avannossa, niin eivät sairastele paljon. Niin me oli yhteen aikaan, kun stressi oli aika akuutisti päällä, niin jatkuvasti flunssaa, koska immuniteetti oli aika surkeassa jamassa. Et normaalisti on niin kuin keväällä on 1 flunssa ja sitten syksyllä on toinen flunssa, mutta sitten kun rupesi olemaan 5. flunssa menossa vuoden aikana, niin silloinkaan en tajunnut, että tässä on ehkä nyt jotain. Ja toi on siis nyt, jotka kuuntelee tai katsoo, että mistä tahansa, niin sit siellä on aika monen se tilanne, että ne huomaa, että ne on kipeitä koko aika. Että mennään niin kuin kevätflunssa, niin tulee syys. Ja se on semmoinen asia, että sitä pitäisi huolestua, koska vaikka se ei olisikaan burnout, niin se on kuitenkin jokin asia. Kyllä, se on oire jostain. Se on aina oire jostain. Ja se, että niin kuin uupumusta ja burnouttia ja muuta vastaavaa, niitä pitäisi tunnistaa paljon enemmän. Niitä pitäisi olla paljon enemmän työkaluja etsiä ne, löytää ne ja hoitaa niitä ihan vaan, koska nyt kun ruvetaan katsoa, että minkälaisia oireita siellä on, niin vaikka siellä onkin se, että unet lähtee, siellä on väsymys, uupuminen, siellä on niin kuin muistin heikkenemistä, siellä on keskittymiskyvyn puutosta, mutta sitten ruvetaan katsoa niitä vakavampia oireita, jotka saattaa olla sydänkohtaus, aivohalvaus. Kyllä. Niin se on aika iso, niin kun jotkut sanoo, että burnouttia ei ole olemassa. Ja sitten sä voit kirjaimellisesti niin kuin kuolla siitä. Niin aika iso oire asialle, mikä ei totta. Kyllä, joku saattaa sanoa, että tarvitsisi tehdä jotain. Kyllä, ja vähintään niin kuin muuttaa sitä, miten ihmiset käsittelee sitä asiaa. Joku viisas on sanonut, että niin nykyajan terveysongelmista syistä, miksi mennään käymään lääkärissä, niin yli 90% johtuisi stressistä. Kyllä, oli se sitten fyysistä tai henkistä. Kyllä. Niin, se on juuri näin. Ja siitä on todella paljon, siis siitä on dataa enemmän kuin varmaan mistään muussa tällä hetkellä, kun sitä on helppo tutkia, koska kaikki kärsii siitä. Ja se on tutkimus, niin henkilöitä, jotka sitä kärsii, niitä on helppo löytää, kun tarvitsee pistää nettiin ilmoitus, niin siellä on väärällä ilmoittautua. Ja minä voin tulla tutkimaan, miten saada stressiä. Niin.
Niin se on todella huolestuttavaa. Ehkä kulttuuri on muutenkin nykyään suorituskulttuuri. Puhutaan siis, valmentaja puhuu hustle-kulttuurista, eli siitä, että menestyminen on se kaiken niin kuin mittari siellä. Kyllä. Tai se, miten menestystä mitataan. Niin. Millä sitä mitataan, että onko se jotain, mikä jollakin tavalla näkyy ulospäin ja millä tavalla se näkyy ulospäin, että ihminen on menestynyt vai näkyykö se ulospäin? Just näin. Miten se prosessi käytännössä tapahtuu? Miten ne jarrut vedetään kiinni? Mikä se on se tilanne, kun kaikki seisahtuu? Miten se seisahtuu? No se oikeastaan seisahtuu sillä, että minä seisahduin, kun en enää kyennyt niin kuin mihinkään. Me oli ihan vetämätön tööt. Ja sitten, no tosissaan niin kuin ensimmäinen lääkäri, jonka kanssa näitä puitiin, niin hän ei ehkä ollut ihan niin kuin kartalla. Mutta sitten niin lopulta minä olin 6 viikkoa sairaslomalla niin kuin ensimmäisestä romahuksesta niiden pillereitteni kanssa sitten. Ja silloin minä en vielä tajunnut, että mikä on niin kuin jutun juoni, että mistä tämä johtuu, niin minähän edelleen suoritin sitä liikuntaa. Kun sain yhden yön nukuttua, niin seuraavana päivänä lähdettiin lenkille, että ihan niin kuin ding-dong homma. Toisesta kerrasta sitten jo niin kuin tajusin, että nyt on ihan oikeasti pysähyttävä kokonaan, että ei lähdetä lenkille, että ehkä käydään kävelemässä. Kyllä, pakko pysäyttää kokonaan, että pystyy hakemaan vauhtia uudestaan. Ja kun se ensimmäinen kerta oli sitä ihan niin kuin selkeästi sitä ylitreenaamista, missä sitten taustalla oli myös niitä toisella paikkakunnalla asumisia, niin siis sitten lopulta, kun se meni oikein pahaksi, niin minä lopetin treenaamisen sitten kokonaan. Ja olin 3 vuotta treenaamatta. Keskityin meditoimaan ja positiiviseen psykologiaan ja kukkapenkkien nyppimiseen. se on voidaan ottaa vaikka kuinka monta kiinalaista sanontaa siitä, että minkä takia kukkapenkkiä nyppiä ja kissaa silittää, Kyllä. kun sellaisen näkee. Mutta toihan on niinku, että syyllisyyden tunto siitä väsymyksestä itsestään, niin se on kohtuullisen vaarallista, koska sehän on se, mikä siihen tavallaan ajaa, ja se on se, mikä sen ylläpitää. Kyllä, koska edelleen pitäisi jaksaa. Siis pitäisi jaksaa. Kaikki se, mitä on ennenkin. Koska jos minä en jaksa, niin sitten joku muu joutuu hoitamaan ne työt esimerkiksi. Kyllä, ja toskin kuulee sun puheesta läpi tosi paljon just sen, että totta kai se, että sulla on niin kuin, että sä yrität vastata odotuksia, mitä sinä tai joku muu antaa sulle. Joo, siinä on tosi hyvä. Kyllä, mutta sehän on jo osittain niin kuin syyllisyyden ajamaa. Kyllä. Koska syyllisyyden tunto siitä, että ei pysty vastaamaan sitä odotuksiin. Niin sitten se tekee siitä, ja varsinkin kun ihmisillä on nykyään aika hukassa se, että mitä niiltä edes odotetaan, joten se kuva saattaa olla tosi vääristynyt myös, Kyllä. että mitä siellä pitäisi tapahtua. Ja sitten lamaannutaan, sitten ei saada aikaiseksi, sitten se lisää syyllisyyttä, Kyllä. joka lamaannuttaa, ei saada aikaiseksi. Ja sitten lopulla ollaan peiton alla, ehkä omassa sängyssä tai jossakin muualla harjoittamassa syvää meditaatiota. Hei, mahtavaa, että sä kuunnellut näin pitkälle tätä jaksoa. Jos sä koit mitään hyötyä tästä jaksosta, niin hei please, jaa tää eteenpäin tai tykkää tai seuraa ihan kuin vaan, koska tosiaan me tehdään tää rakkaudesta lajiin, eli me ei saa tästä mitään taloudellista hyötyä, joten parasta mitä sä voit siinä kohtaa meille tehdä, niin on tosiaan auttaa meitä, että mahdollisimman moni kuulee nämä jaksot, saa näistä ehkä hyötyä, joten voitaisiin auttaa mahdollisimman montaa ihmistä. Jatketaan samasta aihealueesta seuraavassa lyhytjaksossa, ja näitä tulee yhteensä 4 tästä samasta aihealueesta, eli pysytään kuulolla.